Nyt tuli jotakin hyötyä sentään tostakin äijästä. Nathan Prescott is messed up and dangerous. This day never ends. Niin se siis se poliisiäijä tai se, mikä se oli, joku poliisiäijä. 5 years you're still Max Caulfield. Toi on kiva toi auto. Siis mä haluaisin jonkun tämmöisen auton joskus, jos mulla on siis kortti, mutta mä en ole ajanut autoa varmaan 6 vuoteen. Seriously glad to see you. Niin mä vielä jonain päivänä. Oh, and thanks, Chloe. It makes perfect sense I'd see you today. Kun mä suunnittelen, mä asun tosiaan Turussa tällä hetkellä, niin Hopefully nothing after today. So, puhutaan taas kohta. Mä en ole varma, pitikö mun äsken puhuukin jostain, mutta Warren? Yeah, I owe him big time. joo, kyllä. The only one in debt, and you're already causing trouble. I thought it would be quiet here. Feels so weird to be back. Joo. So I guess Seattle sucks. Niin oliko tää jotenkin silleen, että hyö niinku I guess. hyö niinku muutti? It was cool, but I felt kind of lonely, out of my league. Niin. I would think you'd fit right in with the art school hipsters. Right. You look like the cover of hipstergirl.com. At least you're still a smartass. That's why I'm here. Please, girl. You came back for Blackwell Academy. Ei, siis toi Mark Jefferson on ihan perseestä. Niinku, siis mun mielestä. Siis mä nauttisin hänen luennoistaan, että ei siinä, koska hän kuulosti heti siltä, että hän voisi olla semmoinen niin kuin, hän voisi opettaa taideakatemialla, mutta hän oli silti vähän perseestä. Mitäs enemmän keskittyy kyllä tähän peliin, koska tästä ei tule yhtään mitään, jos mä en seuraa tätä peliä. You've been at Blackwell for almost a month without letting me know. Enough said. I just wanted to settle in first and not be such a shy, cliche geek. I totally would have contacted you. I bet you don't use these sad excuses on Mr. Jefferson. Don't use them on me, Max. Joo. Hieno tatuointi. Mä tykkään tuon hiuksista. Ne jotenkin, mulla oli joskus pinkit hiukset. Mulla on nyt tämmönen oranssi. Mutta mulla oli joskus pinkki. Mutta se ei kyllä sopinut mulle yhtään. Man, are you serial? Wow, haven't heard that one in a while. Et se oli mulla vaan silleen jonkin aikaa. Except my camera has officially taken a Ja sit shit. mä värjäsin sen ruskeaksi, että mun oma väri on semmonen Maybe you can fix it at my place. semmonen aika tuon sama värinen kuin toi Maxis. Mä jotenkin niinkun My stepdad has a fully stocked mä garage, niin and he had samaistun tohon Maxiin ja jotenkin ihan kuin tää peli kertoisi musta, paitsi että mulla ei ole mitään supervoimia. Kertooko tämä peli minusta? Mietin, että milloinkohan tää loppuu tää ensimmäinen episode. Mut pelataan tää ensimmäinen episode kokonaan läpi. Voi olla, että mä vähän pätkin tätä sit YouTubeen. Katsotaan, kuinka pitkä tästä tulee. Mutta helpompi ehkä, että pelataan episode kerrallaan vaan ja pätkitään tätä sitten, jos tuntuu, että tästä tulee to be shy. liian pitkä. Nice. Home, shit, home. Home shit home. Sepä juuri. Lintu. Tää on vähän tämmönen huone. My room looks Mulla on vielä toi seinä kesken, siis mä muutin maaliskuussa, mutta mä vähän muutin täällä just järjestystä, jonka takia toi seinä on nyt vähän tommonen. Et siellä on yksi mun kuva. Mitä mun piti tehdä? Yksi kuva seinällä. Missing person poster. Niin, mikä mä oon ottanut itse, se oli mulla So it was Chloe who printed all those flyers. niin se oli toi Chloe, joo. Niin toi oli siis mulla, ei. No tuo kumminkin toi kuva, niin se oli tuolla mun näyttelyssä. Silloin 2021 muistaakseni. Look at that. No. Chloe and her dad were so close.
Lisa. Oi voi. Hän on muuttunut tosta niin paljon. Mitä on tapahtunut? We had such a blast drawing these together. Voi että. Mitä täällä on? Old cardboard boxes. Ei mitään ihmeellistä. Mitä täällä on? Chloe totally changed her style. I barely recognized. Joo, siis en mä ois tajunnut edes, että... en mä ois tajunnut, että se on niinku se, kuka oli siinä. Chloe was always taller than me. We made her dad keep track of her height. Nothing but junk in this suitcase. Joo. Hänestä on kyllä tullut vähän tämmönen... Hard to believe Chloe was my BFF just 5 years ago. So tell me, what does Max Caulfield do for fun now that she's a grown-up? I don't feel grown up. I don't feel grown up, just more confused. as I Tämä. get older, Siis tämä. especially after today. Gee, thanks. I was hoping to hear something positive. About me? Mä oon täyttänyt No, 26 elokuussa ja mä oon aivan Makes me niinku... happy taking photos. Forget it. Minä olen aivan pihalla kaikesta, että miten olla aikuinen. Mulla ei ole mitään hajua. Että niin kun, joo, mä oon nyt ammattikorkeakoulussa. Siellä pitää olla vähän aikuinen, mutta siitä huolimatta mä oon edelleen silleen... What? Tää on se Rachel. Onko se nimi Rachel? Taisi olla. Hey, give me that. Joo. Sorry, I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend. Putting it mildly. Mä en ole ihan 100% varma, että muistan, mitä sille Rachelille tapahtuu. Me tiedetään, kuka se on, That's koska Rachel Amber. joo, me ollaan nähty niitä julisteita muutama. I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, Niin, se kuoli se isä. Rachel saved my life. Man, I had no idea. Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends. Ei, me nyt ei aleta tuon Rachelin kanssa niinku mitään kilpailemaan. I was an asshole and didn't keep in touch. But you had Rachel. Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. She wanted to be a star. She looks like a model. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. So what happened? Kysytään So what tätä. happened? Did your folks, your mom, try to stop you? My mom was too busy hooked up with Sergeant Shithead. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago, she just left Arcadia. Without a word. Without me. How do you know she disappeared? Toi on ihan hirveä tilanne oikeesti, koska siis kumminkin niin kun... Unlike you, she would have told me, okay? Something happened to her. I believe you. I'm just trying to get all the duck. Et niinku paras ystävä, kuka on niinku oikeesti pelastanut sut paskasta paikasta, niin... And poof. Niin. And you haven't heard anything from her Että since? et se niinku katoo tolleen. My dad, you, and Rachel, gone. Can you put on some music now? Joo. Laitetaan. Täällä oli nää stereot vai? Oliks nää ne? It won't play without any power. Aha. Mistä siinä? Damn, Chloe does need a lot of money to get out of Arcadia. Ei mun pitänyt avata, kun mun piti tuo laittaa päälle. Ui, ihanaa. Mullakin on tommoset valot tuolla seinällä.
No niin. Tässä on niin ihanat musiikit tässä Life is Strange's kanssa, että mä tosiaan löysin tämän playlistin tuolta Spotifysta joskus, mä oon niitä kuunnellut. Anyway, you can find tools to fix your camera in the garage. Chloe, are you okay? Sure, I'm awesome. I just want to blaze and be alone for a moment. Tämä on vähän random siinä mielessä. Mä tuun niinku hänelle kylään, hänen luokseen kylään. Ja sitten hän on vaan silleen, että joo, lähde itseksesi etsimään niitä työkaluja, että hän haluaa olla itsekseen vähän aikaa. Vähän silleen niin kuin meh, mutta ainakin me saadaan fiksattua nyt se meidän kamera. Ehkä. Missä täältä pääsee? Mistä se nyt oli toi? Oliko täällä jostain Victorialta? Ai jaa, vielä ei niin kuin onnistuttu tässä meidän... I haven't seen this place in 5 years. Seems I Noniin, should be able täällä. to find the tools I need here. Auto. Siinä on jotakin työkaluja. These are way too big. I need tiny tools for that camera. Joo, nää ei kyllä niinku sovi siihen meidän telkkari. Aha. Mitä täällä on? What the? Chloe's stepdad actually installed cameras in the room? What? For reals? This guy has serious trust issues. No joo, Do Chloe and Joyce even know about this? just joo. Laitapa se ovi takas kiinni, niin sitten me ei jäädä niin kuin kiinni siitä, että se on että me ollaan käyty kahtoo sitä. Tuolla on jotain. Ooh, precision screwdrivers. Except I can't reach them. Onko täällä jotain tuolia? No ei tuolla nyt ole, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Chloe's stepdad is head of security at Blackwell. Joo, mä muistelisinkin, että se on tuo. Surveillance cameras all over the school? How paranoid can you get? Joo. Toi on vähän sekaisin toi äijä. Mut joo, se tuoli. Voisinko mä hakea täältä jonkun tuolin? Onks mä ottaa ton? En. Okei. Okay. En mä saa täältä ainakaan mitään tuolia. Olisiko täällä jotain tuolia? Jotain laatikoita ehkä? Mitä tossa on? Look at all that food. That's like enough spam for 100 years. Jos tuo ei, täältä ei saa mitään otettua. Mennäänpäs takas tänne. Tää niinku ainakin on tälleen. That does not look stable. No ei ookaan, mutta Okei. Okay. Aha. Joo. No voi. That was very smart, dumbass. No can reach. Aha, noni, menepäs nyt pois päältä. Mites me saadaan nuo pois tuolta? I should have done that before they fell. Ups. Ei. Mites? Ei kun Joo, mun täytyy ottaa toi... Et mä en laita tota päälle. Vaan... Noni. Yes. Paitsi et vielä... Joo, noni, nyt. Eli otetaan tuo tosta. Ja... nyt mä tajusin. Joo, noni. Nyt. Ne tippuu sit sinne pahvin päälle. Yes. Pitäis toi pois päältä, niin kukaan ei tuu tähän ihmettelemään, mitä täällä tapahtuu. Ja sitten, jos ne nyt olisi tippunut sit tähän. Yes. You have mad skills, Max. Kyllä. No niin.
Eikö mä mennä takas sinne Chloe-huoneeseen nyt sitten? I should go Joo, back okei. upstairs before Chloe freaks. Joo, tässä meni taas ihan liian kauan. Miten pääsen sinne takas ylös täältä? Noniin. Onks tää se? Eikö tää ole vessa? Okei, ei nyt ruveta urkkimaan tänne mitään silleen ihmeempiä, se on vähän törkeetä ehkä. Tää taitaa, mä luulen, että tää on Chloen huone. Näyttää vähän siltä. Noniin, You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera. kiva. Noniin. Mä en osais kyllä siis. Mulla oli toi Instax Mini, mikä se oli? Instax Mini, 10 taisi olla, niin oli mun ensimmäinen pikafilmikamera, mutta se meni jumiin. Can't fix this thing. Ja Are these your new photos? Yeah, I just took them today. Let me see. I've seen this. niin se meni jumiin, ja sitten mä annoin sen mun kaverille, ja hänen aviomiehensä sitten korjasi sen, mutta se on nyt heillä, mä en tarvii sitä enää, koska mulla on nyt parempi. That's why Nathan raged after you. It totally makes sense. You hella saved my life. Aha. Now tell me the truth, Max. Kyllä me ollaan rehellisiä. I was there, hiding in the corner. Joo. Damn, you're a ninja. A ninja would have cut Nathan's head off. I just took a butterfly photo. That is so badass. Joo. Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun. Joo, se oli kyllä aika jännittävä tilanne. Joo, siis... Ei me... Hän voi sanoa kumminkin Chloen nimen. I know. Mä en ihan varma oo. I was scared too. I Joo. couldn't see straight. I don't blame you, Max. Like you said, it's Mutta onhan se muuttunut siitä, mikä kuva me nähtiin siinä. So you must have overheard our conversation. Niin joo, kyllä me nähtiin se. Ei kun kuultiin. There is no way you didn't hear every single vowel. Okay, I only heard something about money, drugs, but that's it. Now for the big question. Did you tell anybody? En mä... Like who? Like anybody. Stop stalling, sister. The principal. But he didn't seem to believe me. The principal? Okay. Are you still 12? That drunk jackass only cares about cash from Blackwell Academy. Don't trust him. Ei me ei luota siihen. Swear. Thank Noniin, God. jes. I'll tell you more. Joo, kun me ei kerrottu sit Chloesta kumminkaan mitään. Me puhuttiin vaan sit Nathanista. I know it was your birthday last month. This was my real father's camera. I want you to have it. Oo, That's ihana. so cool you remembered my birthday. But I can't take this. Of course Ei you me can. ollut tosi My samanlaisia. dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely. Hmm. And I'll snag this picture as a symbol of our reunion. Cool? Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet. Oo. Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place. You're crazy. Yep, I'm fucking insane in the brain. Let's dance! Shake that bony white ass. Or take my picture with your new camera. Mä oon kuvan siitä. This would be a great job. Noniin. for a dancer. Jes. Niin, et nää vähän on silleen niinku... Et pitää silleen vähän tähdätä ja tälleen, niin se on mulle ihan hirveän vaikeeta. This song fucking rules. Can't dance, hippie? Come on. Rock out, girl. Break it down, guys. Ei, sä oot vähän noloa. Yo, turn it off, turn it off. How many times have I told you to stop blasting that punk shit? Dude, the music's not even on. Just. Asshole. I'm coming up. We need to talk. Oh, no Apua. fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Chloe, what's going on? Open this door
chill. I'm changing. Is that okay? Max, find a place to hide. Joo. Siis tän mä muistan, että tänne piti mennä. Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Don't get smart. No niin. Let me in now. Please. Joo, sit tää piti tehdä tälleen. Mä oon ihan paniikissa täällä, mutta... Ei! I'm changing. Give me a minute. Don't get smart. Se piti... Noin. In now. Please. 1 second. Ei! Sos. Ei! Mihin mun piti piiloutua? My bra is stuck. I'm not screwing around, soldier. Chloe, Uh, open this door. mihin mä pääsen piiloon? Exactly 3 seconds to open the door. 1, 2, 3. You exactly 3 seconds. Joo, no niin, kelaapas nyt sitä. Jos mä siirrän ton lamppua jotenkin. Onnistuiskohan se? Noin. Joo, noniin, nyt. Doing. Chloe, you're stalling. Tää on siinä mielessä näppärää, että tää antaa tämmösiä Let me in now. niinku vinkkejä tavallaan, että My bra is mitä mun kannattaa, mitä mun pitää Not screwing around, soldier. tehdä. What's going on in here? Tässä ei näe mua. just trying on clothes. You're so friggin' paranoid. Yeah, combat will do that to you. One of my guns is missing. Ei se Nate, Oh god, I didn't take your stupid gun. ei se Nathan oo tuolla käynyt hakee sitä. Is that grass? You been token up again in here? Oh yeah, guns, Uh-huh. weed. You were tripping balls. I'm sick of your disrespect. Tell me the truth. That's an order. Whose is it? Apua. Nyt on tämmönen tärkeä päätös, koska siis mä luulen, että Chloe ei välttämättä luota meihin samalla tavalla, jos me vaan pysytään kaapissa. Niin, pysytään kaapissa. Että pitäisikö meidän mennä väliin? Mä voisit rewindaa sen. Noniin. That was my joint. Well. I don't like strangers in my home, especially dopers. So you're bringing drugs into my home. How about if I call the police No, and it's- screw up your spotless? Sos. You do seem to get around, Max. I'm sick of you losers dragging Chloe down. Missy, you sure do pop up and start trouble. Like this afternoon. You don't have anything smart to say now, do Get you? the hell away from her and stop harassing my Kiva. friends. You don't have any friends. Just joo. Real cop, you're a fucking security guard. I was a soldier, Chloe. Reilu. And Max, if I see you here again, you'll Reilu äijä. in trouble. Keskarit perään. Because you're such a badass, Max, let me show you my new toy. Mikä siellä on? I'm Price. Chloe Price. Bang! Jesus, put that thing down. Just. Relax, sister. It's not even loaded. Yet. I thought you believed in gun control. Yes. Minkä takia tuolla ei ollut... No okei, se oli ehkä ihan hyvä, että se ei ollut sulla mukana silloin, kun se Nathan alkoi Thanks for taking the heat. uhkailee sua, We koska totally smacked his punk ass down, Max. He's Siitä not ois- for you and me now. That was an epic win. siitä olisi ainakin tullut ongelmia. Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can hang in this hickhole. Okei. Man, that did not go well for me. Joo, siis nyt kumminkin tehdään silleen, että tää, koska mä luulen, että toi kumminkin Look I haven't seen for a while. toi What's the problem? Chloe niin kuin nyt uskoutui meille kumminkin tossa niin kuin, Why steal a gun from your stepdad? aseasiassa. Busted. Or somebody like Nathan will bust me with a cap. Screw that. I need Yeah. to get my own back. Your stepdad won't let you off the hook that easy. Joo, siis ei se nyt varmaan, jos se saa tietää se, Mow down big se mikä se nimi nyt oli, kumminkin se äijä, että jos se saa tietää, että sillä on toi... Joo,
kysellään vähän, osaako hän käyttää sitä. Niin että se joutuu kyllä tosi suuriin ongelmiin, jos se saa tietää. Don't keep it in your pants, okay? Mutta I'm not looking for trouble. musta tuntuu, että toi Chloe on kans vähän silleen niinku... Have guns, it should be women. Että se on kans vähän silleen ehkä vaikeuksia siinä mielessä, että että onko se silleen, mihin mennä? Onko se turvallisempaa hänelle melkein, että noniin, jes. Että hänellä on se ase, siis tavallaan ei ole turvallista, koska ase ei ole erityisen turvallinen aina tietyissä tilanteissa. Mutta toisaalta, koska tämä Chloe on ongelmissa, niin toisaalta voisin ehkä ajatella, että se voisi olla ehkä jopa ihan hyvä idea, että hänellä on nyt se ase, just koska Nathanillakin oli ase kumminkin. Niin silleen me ollaan niinku tasavertaisia vihamiehiä nyt sitten, kun kummallakin on ase. Vaikka Nathanilla se oli kyllä ladattu ja Chloella nyt ei ollut, mutta oi peura, niin ehkä se kumminkin vähän sen silleen, että Isn't this awesome sauce? Totally reminds me of when we were kids. Come on, Slowpoke. Hold on. joo, se ase nyt, se ei niinku ole hyvä idea, mutta jos miettii, että tässä, kuinka paljon tässä on niinku tapahtunut kaikkea ja mitä tässä tapahtuu ja että toi on oikeasti vaarassa toi me ollaan muuten samassa paikassa kuin missä me oltiin siinä alussa. Niin silleen, että toi Chloekin on vaarassa. Niin kukas siellä nyt? Warren. Voi ei! Ei! Voi Warren parka. Mut se kumminkin, se pelasti meidät. Silleen, niin kuin, että me ei saatu turpaan. Vaikka se nyt toisaalta sitä Warrenia kohtaan aika ikävää, että hän nyt saisi turpaan. Mutta mitäs tässä? Oi, tossa onpas hieno kielekä. Sure you don't want to be alone? Have a seat, Pete. My pleasure. My pleasure. Feels nice out here after all that drama. You really took one for Team Chloe. I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche. I'm sorry you had to experience it firsthand. Joo. You have to live with him. Has he always been this way? Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David. Toi on kyllä vähän silleen... Joo, laitan tuo, koska mun mielestä se kuvan ottaminen ei millään tavalla olisi ollut hyvä idea. Että koska kumminkin just, että jos sä haluat saada jonkun kiinni jostain, että joo, tää on ehkä ollut semmosena... Kiva. Niin semmosena aikana, että täällä ei välttämättä ole niinku ollut silleen, niinku, että se ei ole ollut silleen tuttua tavallaan, että videokuvataan tämmöisiä tilanteita. Mutta tälleen niinku ihan, että jos tulevaisuudessa törmäätte tämmöiseen tilanteeseen, niin älkää ottako valokuvia, koska se ei oikeasti auta mitään, vaan ottakaa video, mutta vaan tietysti semmoisessa tilanteessa, kun nyt kertaan näissä kameroissa. Niin, jos haluatte todistaa jotakin jostain typerästä käytöksestä, mutta tää on ihan tämmönen TikTok-elämä nykyään, koska tää on nyt TikTok tämmönen. What's Nathan's secret? He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room. What? Joo. I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills. Just tell me what happened, Chloe. Now. I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score. You needed Sä oot kyllä Actually, yes. kusessa. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up. Joo. So, what about you and Nathan? Joo, siis ihan silleen tavallaan, mä puhuin siitä aseesta, niin We drank and I laughed. mä ymmärrän, että se Chloe on halunnut sen aseen. One step ahead and put something in my beer. God, Chloe. I can't believe this.
I mean, I do. Then what? I know I passed out on the floor. Aha, I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera. just. Go on. Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. Max, it was insane. Chloe, that is so fucked up. What did you do then? I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom. Ah, And he brought a gun. That was Nathan's last mistake. no niin. Ei me ei voida sotkea poliisia tähän, koska Chloellakin on ase. Ja se on... He's still Chloe menee kans vaikeuksiin, jos me soitetaan poliisit. Oh, good thing you notified the principal. I feel safer already. No niin. I won't always be there to save Niin joo, me kerrottiin sille. Here today, Max. You saved me. Joo. I'm still tripping. Joo, me kumminkin pelastettiin sun henkiä tälleen, niin mä luulen, että se on ehkä silleen tärkein asia tässä nyt kumminkin, että hänet on nyt pelastettu. Hän on elossa ja niin kuin kaikki silleen on, että hän on ihan hirveät kuusessa, mutta hän on silti elossa. Se on se tärkein asia. If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. Hmm. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass. Aika badass toi Chloe kyllä, että... Oh no! Mitä tapahtuu? Aas me ollaan tuolla. Taas. Onks tää siis joku... Niin, miksi me ollaan taas tuolla? Ampi. Pitääks mun seurata sitä tyyliin? Et jos se on semmonen suunnannäyttäjä tai jotain. Eikö tää pysty juokseen nyt täällä? Ei, taas painoin taas väärää nappia. En pysty juokseen. Aha! Kivi meinas niinku... Meidän... Apua! Sos! Tää on vaarallista. Mut... Noniin. Yes. Äkkiä pois alta. Ei me heitty pois alta. Hupsista. Mutta nythän me ollaan pois alta. Koska me ollaan jo tossa kohtaa menossa. Noniin, nyt äkkiä. Noniin, yes. Niin, tossa on toi Pampi. Hän on... Ei se vaan hyppii tolle. Onpa se Apua! Sos! Ei. Miten me päästään tuossa alta pois? Tonne sivuun. Noniin. Yes. Mut mitä toi Pampi niinku haluaa? Eikö täällä muuten samanlainen paita kuin toi Pampi? Et se on niinku, se Pampi on joku toteemieläin varmaan tai jotain. Oh no, oh no! Oh no, oh no, oh no, oh no! Sos, nyt äkkiä pois alta ennen kuin toi kaatuu meidän päälle! Ei, nyt se kaatuu meidän päälle, no niin. Ei ehdi pois alta, mutta Maxilla on onneksi nämä supervoimat. Ei kun niin, paitsi kun tossa on toi puu edessä. Noniin, nyt. Äkkiä pois alta, niin se ei kaadu meidän päälle toi. Joo, tää on ihan kuin ne TikTokit, mitä mä oon kattonut sieltä niinku, onko se nyt Floridasta taisi olla just tosiaan ne myrskyt tällä hetkellä, niitä on ihan kuin sieltä. Oh no. Okei. Okay. Onko tää joku enne? Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks. Max, what's going on? You totally blacked out. I didn't black out. I had another vision.
The town's going to get wiped. Nyt me ollaan vähän itekin kusessa. Florida gets about 5 tornadoes every Tai siis 20 niin kun, years. You just don't. No, I saw it. I could actually feel the electricity. in the joo siis niin kun toi Chloe on kusessa. Okay? Me ollaan kusessa siinä mielessä, että kun tää ei nyt, mä en koe, että tää on oikein, että me niinku kelataan ajassa koko ajan taaksepäin. Talk to me, Max. Että se tuntuu jotenkin väärältä, vaan niinku kerta kaikkiaan, että me niinku, out of it. me saadaan ihmiset tykkäämään meistä sillä, että meillä on supervoimia. But hi, Et, right? Listen to me. How do you think I saved Joo. you in the bathroom? By reversing time? Yeah, sure. I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm. Okay, Onko se I niinku- see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. No ei, People don't no. have those powers, Max. I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless. You need to get high. It's been a hell insane fucking day. lunta. What the hell is this? Snowflakes? It's like 80 degrees. How? Climate change. Jota heti ulos, että sataako siellä lunta, mutta ei sada. Harmi. Max, start from the beginning. Tell me everything. No niin. Loppuukohan tää episode nytte? Tää on kans ihana biisi. Voi parka. Tai jotenkin, siis tää on vaan niin... Mun käy niin sääliksi. Voi ei. Mun käy häntäkin sääliksi. Koira. Tää on niinku... Tää on jollain tavalla tää on tosi hyvä peli, mutta kumminkin tää on tosi surullinen pelikin siinä mielessä, että tässä on paljon tämmösiä niin kuin, surkeita ihmiskohtaloita ja niin kuin, mä vaan toivon, että tää homma jotenkin Mikä kamera tuolla on? Meneekö se ottaa jotain valokuvia? Aha, okei. Okay. Noniin. Loppuukohan tää episode nyt? Rachel. Nyt se loppuu. Noniin. Okei. Okay. Nyt nähdään vielä nää Joo, okei. Okay. Eli siis ollaan enemmistössä. Ollaan enemmistössä. Ollaan enemmistössä. Ollaan... Joo. Joo, eli siis me ei ole ihan enemmistössä tossa, mutta kumminkin. Ai, tuolla oli tommonenkin optio. Hupsis. Tuolla tommonenkin. No alussa me sen autettiin. En tommostakaan tajunnut. Ei voi ei. No tää on kyllä siis ihan minä, koska mä unohan aina kastella mun kasvit. Pregnancy test. Raskaustesti. Aha. Okei. Okay. Mutta onkohan tää silleen, että se on lopputulos, vai onko se sitten se, että mitä mä alun perin valitsin? Sitä mä nimittäin mietin. Mä en nähnyt tuolla raskaustestiä, mutta onko se oikeasti ollut noin piilossa? Vai annoin linnun kuolla. Jes, me ei jätetty mitään todistusaineistoa. Hyvä. Okei. Okay. Nyt toisen episodin. Aha. Tähän on hyvä lopettaa. Tää, että
tästä nyt tää alkaa. Katsotaan, leikkaanko tätä. Voi kyllä olla, että mä leikkaan tämän aika moneen osaan, mutta voi olla myös, että en leikkaa, koska tarinallisissa peleissähän on just se, että mun mielestä on kiva katsoa, että näitä menee silleen, niin kuin, että pelataan episode kerrallaan. Mutta anyway, nyt mä ainakin pelasin episoden ja katsotaan, mitä seuraavassa episodessa tapahtuu, mitä Rachelille on käynyt, miksi Chloesta on tullut tommonen kuin on tullut. Ja palataan seuraavaan kertaan. Kiitos.